Ritainen. Taitaa olla joku tavaratalo, ties mikä, mutta on aika iso. Siellä katukahvilassa ihmiset nauttii. Tämä pikku balleriina. Täällä on Kirpputorin ihmeitä täällä seinän rannalla. Oi mitä maalauksia. Ettei tuo Louvre vaan ollut Napoleonin luomuksia. Louvrea. Siellä ryhmämme tutkii päivän saalista. Siinäpä polkupyörä matkailijoita, ne kuuluu johonkin ryhmään. Siellä ihmetellään kovasti. Vertaansa vailla olevia näkymiä tässä Louvren palatsin edessä yhdellä sivulla on tuommoinen katedraali. Ja itse Louvre täältäkin sivusta on aivan käsittämättömän kokoinen. Seurue saapuu. Siellä on portin päällä, en tiedä onko itse Napoleon vai Napoleonin muija. Herkko kuvailee. Kai ne menee sinne. Tässä on tää yksi portti. Louvren sisäpihaa. Tuolla näkyy se lasikupoli. Tetra tuolla Vallihauta. Louvren yhdellä kulmalla tuommoinen rakennus. Mikäs sotajoukko siellä on? Täällä on egyptiläistä taidetta. Täällä Louvre Rivolin asemalla. Tämmöistä taidetta. Luomusta tuolla. Siellä on Louvre Rivolin asemalla tämmöistä. Porte Maillotista. Riemukaari on selän takana ja tuolla on tommonen kauhea kaupunki. Tämmöisestä käytävästä täällä Porte Maillot tultiin Metz-nimiseen kaupunkiin. Ollaan matkalla Pariisista Moselin rannoille ja poikettiin tänne Metziin tänä sunnuntaina puolilta päiviltä. Löysi puistonpenkin heti. Oli autossa aika kuumainen äänty siellä. Taitaa joka päivä joutuu pistämään pikkurahat. On kanoottikilpailut oikein. Ja ne täällä metsissä odottaa nyt pääsyä. Toi pääsi nyt tuon. Herra siunaa, sieltä yksi tulee tuolta hurjaa vauhtia. Kuinka se selviää siitä? Aika poikia. Pääseekö siitä ollenkaan? Pääsi, hyvin. Täältä kuolemalta mennään. Metzin kirkontorni. Sieltä on koitettava nostaa rahaa nyt hiukan. In cash. Ja nämä melonta juhlat on. Siellä joukkue vetää rahaa seinästä.
Ja Metsin koski lähti ja sieltä tuli kanoottikin hurjaa vauhtia tonne koskeen. Ne kilpasoutajat odottaa vuoroa. Siellä on Metsin kaupungin kuva laitettu tuonne ja tässä on tää silta. Takana komea katedraali. Metsil halki virtaa Moseille niminen joki, ei Mosel vaan Moseille. Tää tuntuu olevan oikein kunnon vanha kaupunki. Mä maksan näistä. Mä maksan kopille ja auton kuljettajalle illalla sitten ruuan. Tää Mets on kans aivan turistikaupunki varmasti, mutta sunnuntaina näyttää aivan kuolleelta. Metsissä. Ollaan lähdössä ajelemaan tossa. Kerin Dekkerin turistipyydys. Siinä on kaunis rosetto. Onpa komea. Kirkko syö metsissä aitoa original kebappia. Erittäin hyvää. 6,50 tää oli. Siihen kuului juomat ja perunat päälle. Ja Anneli on pistänyt poskeen. Tää on tämmönen, mitä siinä lukee? Siinä lukee Sultan Burger. Tämmönen ketju. Oli parhaat kebabit, mitä mä muistan syöneeni. Eero kävi hakemassa 10 € lottovoiton. Pikkusen jäi Eeron tavoitteesta kyllä, mutta ei voi tällä kertaa mitään. Muutama nolla puuttu. Ja tuolla toinen pariskunta syö ja popsii sapuskata. Ja siinä on joku kattilan ruoka. Täällähän on Metsin keskuspaikka oikein täällä. Oikein hieno tori. Pirkko innostui katsoa siellä ikkunata täällä Metsissä. Tässä taitaa nyt olla yksi hienoimpia katedraaleja, mitä minä olen kuvannut täällä Metsissä. Siinä on tuommoinen. On turisti-informaatio tuossa ensimmäisessä talossa ja takana on museo. Tässä on varmaan Metsin laulujuhlat. No, täällä on General Volker on vapauttanut tämän kaupungin. Ja tässä on sen muistomerkki. Otton H. Volkerista tämä. Mennään kahville. Joo. Juodaan kahveja ton kebabin päälle täällä toisessa paikassa. Cucina. Kuvataan koko Siinä. loppuelämä. Metsin suunnatonta katedraalia sisältä. Yksinkertaisuudessaan todella loistava. Onkohan tääkin ollut natsien tuhoama täällä.
Lernastuoli. Pienet urut. Yksi vaikuttavimmista katedraaleista, jossa on vierailut tämä Metsin katedraali. Kultainen risti. Rippituoli. Pyhän sakramentin sali. Metsin katedraali on aivan käsittämätön. Katsoo netistä, mutta kyllä aika mahtava kirkko kuule. Tätä katedraalin takaosaa. Tää on Tosi vanha tämä pönttö. Vai olisiko uusi vanha sitten? Tää on aivan käsittämätön katedraali. Näkymää Mosellejoelle. Mosellejokea metsissä. Kyllä täällä metsissä jotain erikoista on ollut. Tää on kyllä tarkistettava kirjoista. Ei näitäkään ole tyhjän päälle rakennettu. Nämä on niin kuin jotain sotakorkeakouluja. Siinä on ollut erikoinen värisilmä jollakin. Kirkon seinät on hienosti sammaloituneet. Tämähän metsähän on aivan niin kuin Venetsiaa täällä päin. Siinä on ikkunataidetta. Metsiläistä sisäpihaa. Metsin tarjontaa. Siinä on pelkkä torni. Sieltä on taidettu räjäyttää loppupäät ilmaan. Siellä auto odottaa kärsimättömänä jo matkustajia. Sieltä tulevat kaupasta. Kaupassa kävivät tietysti välillä nuo Hellin perhe. Siellä on nälkäisiä suita ruokittavana tänään vielä. Ei ole ennen nähty tämmöistä, mutta koko tie täynnä asuntovaunuja. Ollaan ohitettu niitä vaikka kuinka paljon ja lisää on edessä vaikka kuinka paljon. En tiedä mikä tapahtuma on. No niin, nyt ollaan Bernkastel-Kuesissa leirialueella. Kauheiden kommellusten jälkeen. Kues Bernkastelissa leirialueella. Mika vei näppärästi sen muistikirjan resepsuuniin. Ylpeä siitä. Yhtään enää iskän karkkeen. Niin. Anna Leivi mulle yksi olut sieltä. Ottiko Alleli? Mitä Anneli tekee? Siellä on mainio telttayhdistelmä auton perässä. Jätkältä loppunut rahat kesken. Nukkuu yhden hengen teltassa. Se on mucho saapi. Avosaapi.
Nää puhuu, ettei kannatkaan uskoa sitten. Onks Leevi sulle Nää ei tiedä yhtään mitään. No, se vähän se kaikki. Nyt hei pääsee jo kuuhun, viette Leevin kuuhun ja takaisin. 4 siinä edelleen. Anneli otti lepoasennon siinä. Aika kuuma on edelleen. En mäkään lämmin. Kato taas menee nauhat tuonne. Maanantajaamuna Bernkastel Kuesin leirialueella Pirkko ja Anneli leipäjonossa. Vähän ennen 9 sieltä tuli leipäauto. Tuohon saadaan tuoretta pullaa ja mitä herkkuja liä. Meidän leiri on pikkusen varjoisessa paikassa, mutta varmaan kohta alkaa paistaa tohonkin aurinko. Täällä on aivan pilvetön taivas nyt tällä hetkellä aamulla. Eero herättelee Leeviä ja Mikaa tuolta teltasta ja aurinko alkaa tuohonkin kohta paistaa aamiaispöytään. Kyllä polkupyörät 1 tai 2 olisi täytynyt olla ehdottomasti mukana täällä leirialueella ja muualla, niin olisi kyllä tarvinnut niitä. Voi sanoa, että jokaisessa autossa ja perävaunussa on kyllä polkupyörät mukana. Se on harva, missä ei ole. Siinäkin isä ja poika pakkailee. Siinä on niitä tuoreita leipiä ja sämpylöitä sitten. Hyvät aamupalat. Jotain jo vilahtelee. Jotain jo liikehtii teltassa joku. Poikia ei taho saada aamusella hereille millään. Vesille Venosen mieli. On se Mikalla tuskasta toi aamuherääminen. No, kyllä se siitä illaksi taas leppyy. Siinä on äiti Anneli laittanut pojille jo valmiiksi kaikki leivät ja teet. Ei tarvitse kun jaksaa vaan nousta ylös ja raahautua pöytään. Leivikin niin iloisella mielellä nousi siinä ylös. Kyllä se jaksaa näköjään teen itselleen kaataa ja liikkua omin voimin. Keni kuumuutta auton sisälle. Täällä on sillan kupeessa Bernkastelin puolella auto aamulla parkissa ja lähdetään tuonne kaupungille. Siellä näkyy tää Bernkastel, itse komea linna. Siellä jo Pirkko odottaa kärsimättömänä. Pyöräilijät jo aamutuimaan lähtee tuonne kauniille rinteille ajelemaan. Viinirinteet nousee heti kaupungin takaa tuonne kohti taivaita. Matkalaisemme valitsemassa viinejä. Ensimmäisessä pöydässä syötiin eilen illalla hyvät ruoat. Mä söin Schweinhacken ja muut söi lihapullia, wienernitzeliä ja biffiä. Ravintolan edessä on tämmönen suihkulähde, missä muutama pieni tenava kasteli eilen illalla, kun äiti oli syömässä, niin kasteli itsensä.
Anneli Eero ostelee timantteja Annelille siinä. Otti siinä kuvan. Löytyykö sormuksissa? Tässä on jonkunlainen karhupuisto. Tuollakin on sitten ikkunalla karhu. Tässä on hienoja viinilaseja oikein, missä on viiniköynnökset kuvattu tuohon. Siellä on ylhäällä viininpoimijan tupa. Ne olisi hienoja ovikilluttimia. Ahkerat miehet töissä. Mooselin ylivievä silta Kuesin puolelle ja siellä hieno Hotel Dreikönig. Tuolla suunnassa meidän leirialue sitten. Onpa siinä komeaksi laitettu bemari. Tyypillisiä tämän alueen taloja. Tehty kivestä ja semmosia linnamaisia kottaraisia. Tulee ihan Mikkeli mieleen. Kuesin puolen viinirinteitä. Siinä työkone ja takana Bernkastelin kaunis kaupunki ja taustalla viinirinteet. Hotel Zur Post viinirinteineen. Ja aivan ylhäällä tuolla linnan rauniolla oikeassa yläkulmassa. Siinä on Dr. Paulisin viinitilan kellarit. Tää on tää Paulisin paikka niin tyyriin näköinen, ettei sinne uskalla edes mennä meikäläinen. Viinikaupungin suihkulähde. Onkohan se joskus suihkuttanut viintä? Siinä ei ole poikaparalla kuin suojalasit. Ei ole korvasuojuksia, ei ole hengityssuojaa. Ei varmaan kohta kuule mitään eikä henki kulje. Mahtaako olla puolalainen? Loppumattoman näköisiä viinirinteitä. Siinä vanha raatihuone. Oikeuden jumalatar vaakoineen. Ja viini Tuvanmäestä päin raatihuoneen toria. Me jaetaan kansalle oikeutta, vaaka, miekka ja siivet. Mika ei raski ostella. Onpa tutun näköistä porukkaa. Tässä pientä olutta sopivassa viileässä paikassa. Se sanoi Räikkösenkin niin oudosti, että mulla meni kyllä 5 minuuttia tajuta, mitä se siitä sanoi. Rakonen. Joo, ei ne ymmärrä siitä sanoa. Ostaan ulkomailla. No niin. Mitä aina se on? Anneli esittelee löydöksiään siinä, näitä ostoksia. Saiko Pirkko mitään ostaa? Mä ostin tavalliset farkut vaan. Joo, ei sen kummempaa. Bernkastelissakin on sodan muistomerkki. Siellä on
kuolleita sitten. Otitko? Otin. Otaks säkin? Mä välitän erikoisemmin mansikoista. Niin. Mernkastelilainen koti. Viinirinteiden varjossa. Illalla viinirinteiden juurella. Hyvät ruuat. Schweinhacket, Wienernitzelit, lihapullat ja biffit. Armas automme Moselin rannalla. Siinä on Raatihuoneen tori edessämme. Kun on kapeat kadut, on haettava tilaa hiukan ylempää, eli levennettävä vähän taloa. Ritsan kone osti ja ampuu lintuja. Tila varjossa 19, kosteus 60, ilmanpaine 760, pilvetön taivas. Vanha motoristi kuumissaan. Se taisi äsken taittua tuo laiva keskeltä. Siinä on kyläliitos. Se on jo niin pitkä, ettei se muuten mahdu. Siellä on auto katolla. Ei, kyllä se aivan suorana menee tuossakin, mutta perä vaan kääntyy kovasti. Ei se taitu keskeltä. Tässä ainakaan. Siinä on kans tultu tutustumaan tänne oikein pienen väen voima. Liian iso sämpylä vaan oli. Puoliskonen ja riitti ihan.
Sieltä tulee jokiristeilyltä turisteja. Sielläpä romanttinen terassiravintola. Siinäpä hieno Bemarin avoauto. Siinä neitoset menee ostamaan viintä Mooselin rannalta. Tuomme Mooselin rannalla. Siinä on oikein hienot viinikellarin ovet. 4,80. Eero valitsee siinä viinejä ja meille pakataan siinä nyt näitä. Tässä on viinipuun kaikki laadut mitä on varmaan olemassa. Noin. Mä en muistanutkaan, että oli näin jumalattoman laaja tää juttu. Ollaan varmaan Zell-nimisessä paikassa. Kaar, se ei kelpaa se. Niin se on jotenkin, että se ei sovi. Joo. Se on semmoinen sana kuin validi. Eli Murkinalla Mooselin varrella heiluttelee siinä varpaitaan. Sellissä. Virkko ja hiilikuorma. Ruokataan nyt mitään ja mä menen. Sightseeingit nyt. Ei toi kaupunki hieno ollut. No todella hienohan se on. Menikö se Raivo tonne vai jatkuuko sitä tonne? Piilokamera. Tällä matkalla saa 3 se 2 buskaa eri järveä. Tää tulee sightseeingiltä väkeä. Eikö se tilannutko sitä ole mitä sä halusit? En mä kerinnyt kun te hosutte siinä. Mä olisin saanut kyseltyä siltä, että mikä on hyvää ja siellä hyllyt notkuu hyviä viinejä. Näetkö sä siellä koltsissa tänne? Maisemaa Bremmistä, jossa otimme erittäin hyvät valkoviinit tuossa viiniravintolassa. Bremmissä on Euroopan korkeimmat viinirinteet. Siellä takana aivan sanoin kuvaamattoman korkeat rinteet. Motoristit tauolla, niillä on siellä liput. On. Niin, täällä me oltiin yötä tuolla Pirkon kanssa kerran lapsena. Weinhausbergissä otettiin ne viinit. Ajateltiin jäädä tänne Kohemin rinteille teltalla. Täällä on tämmöstä maisemaa. Siinä on nyt Kohemissa meidän auto. Täällä on kiinteitä paikkoja täällä. Virtaa ei varmaan saada tänne mistään, mutta mäki on suuri. Ja takana on mäkeä vaikka muille jakaa.
Sian kylki paistuu grillissä ja herrasväki istuu siellä salaattikuppien ja lautasten kanssa. Siinä pikku ukko loma. No. Aivaallisia kiinniottajia kyllä. Campingplatz Sausten. Noin kilometri tänne mäkeen tuolta Kochemin sillalta. Eli käytännössä Kochemin keskustasta. Laaksossa. Hienossa laaksossa. Kyljet on syöty. Nyt grillataan tuoremakkaroita. Siellä nautiskellaan vielä salaatista ja kohta pöytään tulee tuoremakkarat grillattuna. Pojat pelaa, heittelee jotain. Siinä tulee pitkä juoksu tonne mäkeen. Tuli Mikalle taas. Pojat lähtee pyörillä keskustaa Kochemiin. Varokaa, käyttäkää jarruja. Alamäkeä. Oi kauheeta, kun mua pelottaa. Anna sitten se. Arabialaistyyppinen käynti tohon katokseen. Ollaan lähdössä iltakävelylle Kochemiin. Leirialueen autotalli. Nyt tulee marjaa tähän leirialueen aitaan. Mä sanoin, että tää on joen rannalla tää leirialue, niin se oli. Täällä Campingplatz Sausten. Tämmönen, me ollaan tuolla toisessa Rivinterissä. Mennään tuolta sisään. Siellä se joki männee vaan. Siellä on kans aikoinaan pengerretty jyrkät rinteet ja voi olla, että siellä on kasvanut viiniäkin, mutta ei kasva enää. Siinä viinitynnyri toivottaa tervetulleeksi. Siellä gondolirata on tainnut pysähtyä tältä päivältä. Siinä on komea ruusu, 2 metriä pitkä. Ja parveke siinä. Joo, kyllä rata on nyt topaksissa. Täällä on hyvä tauko. Kochem on tän näköinen paikka. Keskusta on tuolla pienen neliön sisällä. Aletaan lähestyä keskustaa täältä mäestä. On siinä pengerretty. Kivipoikineen. Kochemin silta. Nokialaiset täällä. Kochemissa. Täällä on mennyt putiikit jo. Viinakaupat kiinni, niissä on aivan pyörryttävän halvat hinnat. Aivan pyörryttävät hinnat, eiks ole? Se taisi olla tämä kuule, missä oltiin kahvilla. Niin, täytyy, mun pitää tilata tuolta, mä lammin pohjalta tilata. Siinäkin on jotain tuossa rakennettu 1979, ei kovin vanha. Hienoja pieniä kujia tuolla Kochemin keskustassa. Siinä on viinikauppa auki. Onko?
Onkin viinikauppa tuo. Tässä olisi pojille paukkurautoja ja puukkoja. Monenlaisia. Onko hienoja? Noi on hienot noin mullatkin. Tähän me tultiin linnalta. Joo, ei sinne jaksa kyllä vaan. 12,90. Tyylikäs ikkuna. Aika tyylistä. Tässä on monta mielenkiintoista tavaraa. Kissan ystävien kauppa. Tää on hieno katu. Muistaakseni me tultiin tätä alas. Joo, ja mentiin ylöskin. Meidän täytyy Eeron kanssa ostaa näitä tuokkoja. Hieno. Tuossa oli 8,50. Hieno ruskea enkelikin tuolla. 10. Meidän on pakko tulla tänne aamulla. 9,90. Mikä? 4,95. Kohdanin ikkunoita. Kato. Kumpiko mulle sopisi Molemmat. näistä? Molemmat. Että se olisi vain toinen varaa ostaa. No tää vihreä paitanen. Laitas nää aukeaa 9. Hei Anneli, nää aukeaa 9. Viinitarjonta. Voisin ton sarjan, ton Egypti-sarjan tosta ylhäältä. Egypti, tämä. Siinä Joutsen iltauniaan nukkuu Mooselissa. Rantakatu. Tässä on Mooselin vartta Kohdemin rantakadulta napsittuna. Ajattelin ostaa ton Anneli. Anneli, kun olisi 2 kuukauden, 3 kuukauden kuluttua, saisi napsia tosta noita kypsiä rypäleitä. Siellä on jo aika isoja rypäleitä tuolla. Ja ottaa viintä. Tykkääkö vai eikö tykkää? Mä tykkään tästä aivan eritoten, tää on makeeta. Mulla ja Eerolla on sentään kunnon klasit tossa. Siellä on vastapäinen rinne Kohdemin keskustan vastapuolella. Aurinko paistaa sinne. Sille puolelle, sinne mun leiritaloille. Paistaisi vielä aurinko. Siellä asuu ihanissa paikoissa ihmiset tässä. Siinähän on mun kuormat muuten. On, mutta puuttuu niinku yksi kahden. Joo. Niin puuttuu, mutta oli kauheat kuormat niiltä. Tästä puuttuu aika paljon. Hiiltäkö siinä vielä? Siinä menee kyllä hiiltä nyt. Ne oli vähän matalampia kanssa. Onko se myynyt niitä matkalla jotain? Kyllä on aika värkkejä. Siellä on niinku asunto tuolla. Tämmöisessä viinituvassa juotiin hyvät viinit. Kato ihmisiä tulla. Tämmöinen viinitupa. Tosi vanha viinitupa ja hieno, missä otettiin viinit. Kysy sen, ihan itse. Naiset ostelee siellä viiniä viinituvasta. Täällä menee se hotelli, joka oli parkissa Bernkastelin rannassa. Siellä on polkupyörät katolla ja ihmiset
Siellä on hytit ja siellä on ravintolat, onpa se hieno. Viinirypäle vaan kasvaa tuolta ja tekee terttua. Niin kuin tosta näkyy, niin tertut on siellä. Zum cappuccino, onks nää ne cappuccinimunkit tässä? Ei sulta sitä ristiä kukaan varasta. Siinä se on tommonen Viinintekijä. Niin kato juoksee tossa kauheasti. Siinä hieno taulu tästä, kivitaulu tästä Kohemista. Siellä on hieno beerhouse vai mikä se on? Kato tuolla toi törö pois. Törö pois. Mun naama näkyy. Hei. Tän Alte Turfesenke ravintolan kuvioita. Vedenkorkeudet kans kaiken korkeimpana tässä on ollut 93. Se on aika lailla tullut kyllä. Se on kuin roskato. Nyt se putosi puoleen väliin tää. Urheilu tulee myöhemmin. Siinä on, kato, kyllä tulee. Ja kato oikein kahdet pesseen. Kopisti oikein juhlat, sillä on jotain skruudeleita tai nuudeleita tossa nyt. Ihanaa lämmintä. Olis Pirkko, onks nuo nyt skruudeleita vai nuudeleita? Skruudeleita. Siellä on Mooselin saaressa leirialue. Koko alue täynnä telttoja. Upea paikka. Siinä on pappa kovan kuorman kanssa telttaretkellä. Kesä on. Naiset meni viinikellariin tänne. Siellä vasemmalla kaukaisuudessa häämöttää jonkun linnankin rauniot. Ollaan menossa lautalla Reinin yli Litsiin. Katsotaan vähän tätä Reinin rantamaa kanssa. Samalla kun täällä ajellaan. Päästiin heti lauttaan. Siellä kuski Eero ja apumies Leevi. Leeviä jännittää kyllä. Reinin vasen ranta jää tässä taaksemme. Laiva kiitää huimaa vauhtia vuolaan Reinin yli. Siellä Litsin kauniilla rantakadulla ihmiset parveilevat ja suihkulähteet solisevat. Litsin puolen rakennus. Arto, mutta en mä kuulu mitään. Arto P. Näkyykö se Nokialle mitään tuosta? Tuosta ei niin kallista. Meillä ei ole tuommoista Reiniä. Kato tosta Tiinus. Siinä on. Ei tässä on. Haluan täällä on manttikoita teillä. Etenee hyvää vauhtia. Yritettiin Reinin rantaa tuolta löytää, mutta epäonnistuttiin surkeasti siinä nyt. Jatketaanko vatsia? Nyt jatketaan tätä tietä vaan nopeasti. 180 kilometriä Bremeniin vielä ollaan tauolla täällä tien vieressä semmoisessa huoltoaseman kupeessa.
kuin kuvasta näkyy, niin täällä on päiväselläänkin rekkoja paljon näillä paikoilla lepäilemässä. Tää on tämmönen Service Münsterland Ost. Olen lähdössä Travemündeen täältä Lübeckin parkkipaikalta ja tuolla on noita Saksan lippuja liehuu. Ja täällä kulkee aika humalaista väkeä, kun on Saksa-Turkki-ottelu tässä ihan alkamassa. On ollut tosi kuuma päivä. Kierreltiin kaupungilla. Se on ruma tää Saksan lippu. Tommonen se Travemünde on, eikö tämä Lübeck. Komeeko rekord on nyt. Joo. Voit vaikka lopettaa rekordin. Kovat ottelut tulossa. Ollaan Travemünden satamassa nyt odottamassa tässä jonossa. Tässä on suomalaisia autoja, mutta jotenkin tuntuu niin kuin meidät olisi ohjattu toiseen paikkaan, mutta me vaihdettiin tähän, kun tässä on suomalaisia. Saa nähdä päästäänkö. Ollaan oikeassa jonossa ainakin tommosen keltanuttusen mukaan. Odotellaan tässä, koska päästään.